Selvä. Aloitellaanpas tässä. Meillä on tässä Petterin kanssa tämmöinen pieni poliittinen, kevyt poliittinen katsaus tulossa. Tai itse asiassa me ajateltiin tehdä semmoinen sarja, pieniä podcasteja, niin kuin ne hienosti nykyisin sanotaan, tehdä politiikasta ja siihen liittyvistä asioista tai sitten meistä itsestämme myöskin erilaisia juttuja. Ja mitä nyt tietyllä tavalla tulee mieleen, että ei tehdä tästä mitään sellaista hurjaa painolastia kenellekään ja sitä, että jos joku lähtee nyt tätä seuraamaan niin, ja katsoo näitä läpi, niin en usko, että tämä saattaa olla ihan hyvin viihdyttävääkin. Ei me nyt ruveta laulamaan eikä soittamaan tätä, mutta hyvin tässä mielellä kysellään. Ja lähdetään tässä ensimmäisessä jaksossa. Toivottavasti näitä tulee tasaisin välein, ja sitten kun vaalit on ollut, eli mehän tähdätään molemmat Salossa niin kokoomuksen listolta valtuustoon, ja Petteri on täysin uusi, mä oon kertaalleen jo pyrkinyt, ja sain sen verran ääniä, että olen varajäsenenä vapaa-ajan lautakunnassa. Ja jos sä Petteri esittelit itsesi, mehän ollaan haitari on aika suuri, että Petteri on tuollainen parikymppinen. 26, mutta kuitenkin sillä tavalla, että parikymppinen ja mä oon aika reilu 70, niin jos sä esittelet vähän itseäsi, että sä oot tuollainen urheilullinen kaveri, tai molemmathan meillä on aika urheilullisia, mutta kerros itsestäsi jotakin. No siis toi urheilullinen on semmoinen, niin kuin, mikä mussa on ollut aina pienestä pitäen, vaikkei se ehkä aina siltä on näyttänyt kaikille niin kuin ihmisille, kun on nähnyt, mutta aina semmoinen urheilullinen, sosiaalinen ja tuun ihmisten kanssa hyvin, hyvin juttuja. Musta tuntuu, että se on just tullut sieltä kaikista joukkueurheilulajista, missä mä oon ollut, nähnyt paljon ihmisiä, tutustunut uusiin ihmisiin ja ollut semmoinen supliikki ja sosiaalinen, mukava kaveri ainakin yrittänyt olla ja ei ole ikinä ollut hankaluuksia tehdä kavereita. Jalkapallo on sun varsinainen se semmoinen, mistä sä läksit ilmeisesti eniten liikkeelle, tai siis varsinaisesti liikkeelle. Joo, pallolajit oli ja jalkapallo oli se, niin kuin just se oikeastaan ensimmäinen, ja sitten niin kuin, siinä oli sitten koripalloakin myös niin kuin välillä, ja totta kai niin kuin pienestä pitäen noin kamppailulajitkin on kiinnostunut, ja sitten tosiaan niitäkin on tullut paljon harrastettua, ja viimeisimpinä taekwondoa, ja vähän niin kuin sinäkin siellä me tutustuttiin. Niin, ja pikkasen tennistäkin olet käynyt lätkimään. Kesäisin tennistä yritän parhaani mukaan oppia, ja nyt tässä on sitten tullut uutena harrastuksena tuommoinen podcastien tekeminen mun omalle YouTube-kanavalle, ja sinne on sitten saanut ihan niin kuin, suhteellisin nimekkäitäkin vieraita, ja lisää on tulossa, ja on niin kuin urheilijaa, näyttelijää, ja kuka tietää, ehkä jossain vaiheessa muusikkoja ja sitten yksi käsikirjoittajakin on tulossa, niin puhutaan aina heidän ammateistaan vähän se. Ja siellä ei ole ihan mitä tahansa tavallisia kadun tallaajia, vaan siellä on Hollywood-julkkiksia ja joo, siellä oli, joo, kävi tulossa. Joo, kävi ihan hyvä tuuri niin kuin, tosiaan, tai se ammatti niin sanottuun niin kuin yhteen sattumaisen kanssa, että sain tosiaan semmoisen Los Angelesista semmoisen Sean Cannonin vieraaksi. Hän on Karate Kidistä tunnettu pahis ja sitten Kaunit ja rohkeat sarjassa ollut. Ja me tehtiin noin 3 viikkoa sitten hänen kanssa jakso. Ja oli tosi hauska se mentiin. Englanniksi se meni ihan hyvin, että mulla on toi englantikin ollut sille suhteellisen vahva aina. Ja nyt on täällä Suomessakin tosiaan riittää ihmisiä, niin kyllä tästä niinku tämmöinen pieni mediaviihde ala ehkä jotenkin on myös lähellä mun sydäntä, että on tykännyt aina vähän niin kuin esiintyä. Joo, ja jos joku haluaa tietää tarkemmin, niin sieltä Petteri Kallon meillä taitaa löytyä YouTubesta kanava. Joo, mulla on, ja taitaa olla sullakin itse asiassa. On mulla oma kanava, joo, paitsi että mä en ole podcastia tehnyt. Niin. Mutta joo, sit mä oon itse tehnyt muun muassa taekwondosta, niin tein semmoisesta yhdestä taekwondo-näytöksestä, niin tein melko pitkät
kolme erilaista jaksoa. Siellä oli vaikuttava tämmöinen korealainen ryhmä, joka kävi esiintymässä Turussa, niin kävin sitä katsomassa ja siitä tein itse nauhoituksen sinne YouTubeen. Joo, kyllä, että tämmöinen, miten mä voisin mua kuvailla itseäni, niin sosiaalinen, tykkään urheilla ja tuun hyvin ihmisten kanssa juttuun. Se on paljon se, siitähän se on hyvä lähteä liikkeelle. Ei siellä politiikassa ja tuolla kunnallistoiminnassa, erilaisissa lautakunnissa ja muuta, niin ei siellä tuppisuuna ole. Ei, ja siis toi, että en mä voisi tehdä podcastia, jos mä olisin tuppisuun. Ei voisi, ei. Kyllä se näin on. Miten, kerros vähän sä, vaikka vuorostaisi itsestäsi vähän jotain niille, ketä ei välttämättä suositteli ihan tunne tai tiedä, niin. Joo, mä oon 7-3-vuotias urheilukaveri kanssa. Varsinaisesti virallisesti eläkkeellä ollut muutamia vuosia ja vielä pelailen ja teen hommia niin kuin IoT-tekniikan eli Internet of Things -juttujen kanssa. Eli siinä mennään erilaisia tämmöisiä etämittaussysteemiä ja muuta läpi ja mä oon diplomi-insinööri jostain miekka- ja kirvesajalta. Silloin kun tietokoneet oli jättimäisiin kokoisia, niin silloin mä aloittelin joskus 60-luvun lopulla niitä hommia ja sitten tietokoneen kanssa toimin pitkään ja viimeiset ajat tuossa ennen eläkkeelle siirtymistä, niin mä tein kodinturva-asioita, niin Securitas Directin Roundio-merkillä ja sitten verisure oli se viimeinen merkki. Ja urheilua on harrastanut itse sillä tavalla, että ehkä 40-vuotiaana vasta aloitin omat urheilemiset, enemmät urheilemiset. Pikkupoikanakin tuli paljon hiihdetty, jopa 70 kilometrin laturetkiä alle 10-vuotiaana useampi kappale, mutta sitten 40-vuotiaana aloitin maanantai-rastit työkavereiden houkutuksesta ja sitä kautta niin kuin pikkuhiljaa siirryin sitten taekwondoon, jossa mä oon nyt 25 vuotta harrastanut, mulla on kolmannen asteen musta vyö siinä ja sitten tuossa kolmisen vuotta sitten, aika tarkalleen 3 vuotta sitten aloitin senioritenniksen ja sellainen laji, että hämmästyttävää kyllä, niin mä oon välillä siellä nuorin tai toiseksi tai kolmanneksi nuori ja se on ihan hauskaa sinällään, koska taekwondossa mä oon ilmeisesti Suomen aktiiviharrasteista toisiksi vanhin ja mestari Wang, joka toi taekwondo Suomeen, niin on sitten se vanhin kaveri. Okei, toi on hieno story ja hyvä, että jaksaa vielä olla urheiluparissa ja varsinkin urheilu, niin se on aina hieno kuulla, oli ikä mikä hyvänsä. Kyllä, ja sen takia se liikunta, tai tämä vapaa-ajan lautakunta, liikunta-asiat, ja siellä paljonhan muutakin vapaa-ajan lautakunnan juttuihin kuuluu, mä oon ollut tosi useissa kokouksissa siellä mukana, niin se oli niin kuin lähinnä mua itteeni. Joo, all right. Hei, mä voisin esittää sulle kysymys. Me yritetään nyt pitää semmoisen kohtuullisen lyhkäisenä, ettei Petterin ääni sorru. Joo, tässä on ollut mielenkiintoinen tammikuju, että kyllä, koitetaan pitää mies pystyssä. Tietyllä tavalla sä voit olla semmoinen esimerkki siitä, että selvinnyt olet, eikö sulla ole justiin koronajakso takana? Joo, se on se tosiaan karanteeni loppu eilen oli viimeinen karanteenipäivä ja tänään sit sain jo käydä kaupassa ja aamulla vielä varmuuden vuoksi jopa soitin tuonne Salon lääkärin koronayksikköön niin sanotusti ja kyselin vielä, että varmuuden vuoksi, että onko se nyt sillä, että mä voin mennä ja voin, niin kuin tämän, otin niin kuin asiasta viimeisen päälle varmuuden ja ei tässä ole vielä ihan mies silleen niin kuin palautunut, että ei ole ihan 100%, mutta ehkä 85%, niin kyllä tuommoinen jättää jälkensä, että ei se, ei ihan urheilemaan kyllä heti pysty niin, lähteä. Että taekwondosalille lähtisikö vaikka pääsisikin. Ei vaikka maksettaisi tällä hetkellä. Semmoinen fiilis vielä, että ei pysty vielä. Joo, selvä. Hei, mulla on semmoinen kysymys sulle, että heitetään tähän kysymyksiä vuorotelle. Ja mun ensimmäinen varsinainen kysymys on, että miten sä tulit lähteneeksi ehdokkaaksi?
Se on hyvä kysymys ja mulla on niin kuin periaatteessa vastaus löytyy sieltä näytön toiselta puoleltakin jopa osittain, että osittain, hän mua tosiaan muutama siinä mukaan lukien niin oli tietynlaista puhetta ja kyselyä, että olisiko kiinnostus lähteä messiin ja sit mä oon kuitenkin sit semmonen, että mä hyppään aika lailla messiin tommosiin juttuihin, mitkä mua saattaa oikeasti sit vähän niinku kiinnostaa, vaikka alussa ehkä onkin sille, että en mä tiedä oikein. Mut se, että jos mä en oo sitä täysin tyrmännyt saman tien, niin sit se on kuitenkin jäänyt tonne päähän, että okei, tää vois kiinnostaa ja sit tosiaan just se, että niinku on sosiaalinen, tykkää niinku kertoa mielipiteitä ja niinku ehkä just, no toi mielipideasia on just se tärkeä, että mä tykkään niinku kertoa mielipiteitä ja ehkä vähän niinku saada selvitystä asioihin. Ja en mä tiedä. Kyllä tää, niinku sanottu, että on tosi kevyellä repulla tällä hetkellä, kun niin uusi tässä asiassa, että puoliakaan en tiedä vielä paljon opittavaa, mutta sitä oppii parhaiten sit tekemällä ja kokemalla nämä asiat. Mutta periaatteessa näin, että mua kysyttiin ja kävin keskusteluja monia ja sieltäkin tuli semmoista valoa, että kyllä sä saattaisit olla niin kuin etsimä henkilö tähän kööriin mukaan. Ja ei siinä sitten mitään. Lähdetään koittaa tämä asia. Kyllä mä tämän katon tämän kortin. Joo, kyllä. Siitä se pikkuhiljaa oppi tulee. Onneksi meillä on niitä semmoisia sisäisiä koulutuksia aika paljon sitten niin syksymällä, tai tuossa heti, niin syksymällä varsinkin, niin on niin semmoisia mentorointikoulutusta ja sitä kautta pääsee sisään, että mähän olin 4 vuotta sitten täysin vihreä näissä asioissa. Miten, mikä sun story on niin kuin tähän politiikkaan, tai ylipäätänsä niin kuin nämä kunnallisvaalitehdokkaat ja nämä, niin joo, miten sä kiinnostat? Joo, lyhkäisesti sanoen, se on pitkä story tietyllä tavalla, mutta lyhkäisesti sanoen, niin mun iskä oli perustamassa liberaalista kansanpuoluetta tuon Pekka Tarjanteen kanssa. Matti Haapaniemi oli mun iskä, on kuollut jo jonkin aikaa taaksepäin. Ja hänen valityössään tuli oltua mukana. Siellä suljettiin kirjekuoria ja läheteltiin eduskuntavaalilappuja ja kaikenlaista tämmöistä. Näin, ne jäi mieleen eniten ja niitä käytiin sitten viemässä paikkoihin. Sitten 4 vuotta sitten, niin just päivää ennen kuin kun viimeinen ilmoittautumispäivä tuli, oli vaaleihin, niin mun veli, se on pikkuveli soitti, joka on ollut tuo Kirkkonummen kokoomuksen jutuissa vuosikausia, kymmeniä vuosia voi sanoa, ja nykyisin kai taitaa olla kunnanhallituksen puheenjohtaja tai jotain tämmöistä, tai valtuuston puheenjohtaja, en nyt muista kumpi hän on ollut, ja sitten hän pyysi, ja mä sanoin, että ei, politiikka, ei, hyvänen aika, minä politiikka, ei, etkä se oikeasti ole tosissas, ei, kyllä mä olen, että se voisi olla ihan hyvä, ja sitten se sit lähti, ja pari tuntia puhuttiin silloin ensimmäisellä kerralla, ja puhuttiin seuraavana päivänäkin vielä, ja sitten rupesi jo yöuneihin vaikuttamaan, että mitä tämä nyt on, enkä uskaltanut vaimollekaan kertoa yhtään mitään, mä ajattelin, että mitähän siitä tulee, ja sitten maanantaina, niin seuraavana maanantaina, kun tämä alkoi perjantaina, tämä juttelut, niin maanantaina tuonne kokoomuksen toimistolle ja Mika Jeltti siellä jututti mua ja mä sitten sanoin, että eikö tämä nyt ole ihan kauheata lähteä johonkin politiikkaan. Se kaikki haukkuu koko ajan. Teet sä hyvää, huono, mitä tahansa sä teet, niin aina ne haukkuu. Ei, mikään ei ole hyvä. Ja hän sanoi, kuule Esko, jos sulla on selkä täynnä puukkoja tai tikareita, niin sä voit vielä vatsalas nukkua oikein hyvin. Ja siitä se sitten lähti. Ja miksi sitten kokoomus, niin ei mulla oikeastaan ollut vaihtoehtoja. En mä niin kuin miettinytkään mitään muita ajatuksia, eikä kukaan ole koskaan kysynytkään. Niin, aivan. Toi on hieno story. Miten mullahan nyt ei ole tosiaan noita kyssäreitä tässä valmiina, että tässä on hyvä samalla vähän multitaskaa omaa päätäni, mutta siis miten, onks tää niin kun periaatteessa, kun sä oot politiikkaan lähtenyt mukaan, niin kuinka paljon onks sulle elämä muuttunut siitä niin kun mitenkään, niin kun, et, muuta kuin että on tullut niin kun lisää tekemistä, mutta siis sillä niin kun, että onko se avannut uusia näkökantia paljon joihinkin asioihin? On toki, siis mä en tiennyt, että esimerkiksi näitä valtuustojen ja
ja lautakuntien kokouspöytäkirjoja pystyy yleensäkään katsomaan mistään. Et se tuli uutena, että mä luulen, että suurin osa äänestäjäkunnasta ei tiedä sitä, että niitä pystyy katsomaan. Ja se avasi, se oli niin kuin yksi pieni osanen. Siellä näkyy kaikki, paitsi ne, mitkä on jollakin tavalla salaisia, tai jos siellä on henkilötietoja joitakin, mitä ei haluta näyttää, niin ne on mustattuna pois, mutta muuten näkyy kaikki. Aivan. Sitten tietysti hirveästi tuli uusia ystäviä. Totta kai siinä vaalikiertueella, kun pyörittiin tuolla eri kaupoissa toreilla ja kauppakeskuksessa ja muuta tämmöistä, niin uusia kavereita tuli valtavasti. Ja sitä kautta niin kuin avartui näkemys paljon. Ja sitten lopulta syksyllä 3,5 vuotta sitten, niin silloin tuli sitten tämmöiset mentorointikoulutukset, ja sieltä tuli vielä lisää tietoa, että pääsi niin kuin sisään, että mikä tämä homman nimi oikeasti loppujen lopuksi on. No niin, se on ihan hienosta. Että ei se aikaahan siinä tietysti menee, että ei sitä voi sanoa, että mutta yhteisten asioiden hoitamistahan tämä politiikka on. Kyllä, pitää paikkaansa. Hieno story. Onko sulla siellä jotain? Katsotaan, mä ajattelin, että mä kysäisin, kun sä oot urheilumiehiä, niin molemmat tiedetään näitä taustoja, mutta moni ei välttämättä tiedä, kun sulla on tietysti näitä podcasteja ja sitten sulla on YouTube-videoita ollut, niin jotkut saattaa olla nähnyt näitä jalkapallo tämmöisiä freestyle-rikkausvideoita, että sä oot yksi Pernion ainoita ja varmaan Salonkin ainoita, ei niitä kovin montaa ole tämmöisiä temppujen tekijöitä, tai mä nyt sanon temppujen tekijäksi, kun me tarkemmin sitä tiedän, ja sitten oot vielä saanut kunniaa tuolla Suomen tasollakin SM:issä. Joo, se on semmoinen harrastus, mitä on about vuodesta 2011 asti tullut enemmän tai vähemmän nykyään, mutta silloin aktiivisesti tuli tehty YouTubeen tosiaan niitä videoita, mitkä löytyy vieläkin sieltä, ja kyllä se laji on antanut mulle niin kuin järkyttävän paljon niin kuin hienoja kokemuksia. Et se just, että niin kuin sanoit tuosta SM-kisajutusta, niin se oli tuossa viime syksynä, niin sieltä esimerkiksi, siis tiesin tason, että kovia nimiä siellä on, niin en voittanut tässä kisoja, mutta mun temppu valittiin sitten niin kuin vuoden 2020 parhaaksi, mistä mä sain pokaali, niin se on kanssa ihan semmoinen hieno niin kuin periaatteessa hieno muisto tästä lajista, mitä on sitten vanhempana kiva katsoa, ja tällä tietysti ei niitä ihan jokaisella kuitenkaan ole, ja sitten se kyllä on isoimmin freestyle, mutta Veini oli silloin nuorten talviolympialaisiin Innsbruckiin, mä pääsin kantaa olympiasoihtuun, niin se on semmoinen mun highlight, mä olin 17 silloin. Kyllä, kyllä, joo. Taekwondossakin, niin sulla on, onko sulla nyt sininen vyö vai? Joo, mulla on sininen vyö, että se on nyt harmi, että niin kuin mä just tossa yksi päivä taisin miettiä, että oon mä yli vuoden varmaan pois ollut jo, ehkä yli kaksikin, että kyllä se on sääli, että mitä se vähän niin kuin, en tiedä, en muista tarkalleen, että mikä se sitten oli, että miksi se sitten vähän niin kuin lopahti, mutta sitten se, niin kuin, että varsinkin nyt viime aikoina korona takia, niin sitten on vähän ollut semmoinen just, että... Sulla ei tietysti kyytiä käy. Niin se on välillä, joo, se on välillä täältä, kun Perniöstä tullaan, niin muutamat entiset treenikaveritkin on, esimerkiksi jotkut on muuttanut pois täältä ja joo, niin poispäin, niin kyllä se vaikuttaa kaikkeen, mutta siis kyllä mä näen vielä itteni siellä taekwondosalillakin myös, että en mä sitä silleen ole lopettanut, mutta... Apua petti ainakin välillä. Joo, siinä oli. Se ehkä, niin kuin jotkut ei edes suostu semmoiseen, mutta se, että mä taisin jopa itsekin sitä jossain vaiheessa ehdottaakaan jollekin, että on, niin kuin on vapaaehtoinen, koska siinä tulee just se pienmuotoinen sosiaalisuus esiin ja sitten semmoinen, niin kuin, että niin kuin pystyy pitämään niin kuin kasan koossa niin sanotusti, että, niin kuin, että on selkeä idea, että mitä tehdään, mitä treenataan ja sille, että kaikilla on hauskaa. Ja nyt se, niin kuin, että ihmisten kanssa tekemisoleminen on mulla semmoinen, niin kuin, semmoinen juttu. Ja kyllä noin kaikki urheilujutut auttaa sitä, ja sieltä se varmaan on tullutkin. Joo, mä mietin just tuossa omaa. Mä olen aikamoiset koulutukset käynyt melkomoisen tason, erilaisia tasokoulutuksia taekwondossa. Ja
muistan niitä ensimmäisiä, kun piti opettaa, silloin ei ollut koulutuksessa käynyt, ja kyllä se oli aika kammottavaa, kun ei muistanut niitä korealaisia sanoja, ja tuntui, että kaikki tuijottaa siellä. Kukaan ei kuitenkaan tiennyt kunnolla, että jos siellä töpeksi jotakin, että mikä se on. Ja nyt kun sitä on opetusta tehnyt, mulla tuli tosiaan niin 25 vuotta, tulikohan se syyskuussa täyteen taekwondoon, niin mä oon siitä varmaan 22 vuotta opettanut taekwondoa. Eli silloin kun mä aloitin, niin meillä oli muutamia vihreävyöläisiä ja toisen asteen keltaisia opettamassa, kun meitä oli niin hurja määrä. Tai joutui kaikki vähän niin kuin apuopettajiksi siinä. Aivan. Mutta se on ihan mielenkiintoista systeemiä sinällään niin kuin siirtyä niin kuin siihen ryhmän eteen. Se on ihan eri maailma kokonaan. Kyllä, kyllä, pitää paikkansa. Miten jos nyt puhutaan näistä niin kuin tulevista kunnallisvaaleista, niin mikä on sun periaatteessa semmoinen myyntipuhe ihmisille? Jos sä haluat niinku itseäsi niinku tuoda silleen niinku esille, että totta kai, että niinku, et toivoo, että saa niitä ääniä, niin miten sä niinku myyt itsesi tai kehut itsesi muille silleen, että ne sais äänestämään? Tämä on todella vaikea kysymys. Varmaan mä uskon sen. Pitäisi keksiä semmoinen hissipuhe, mutta mä en oikeasti ole keksinyt sitä. En suoranaisesti osaa semmoista, hissipuheenhan pitäisi olla semmoinen, että kun hissi menee ensimmäisestä kerroksesta, niin 10. tai 17. kerrokseen, niin siinä välissä pitäisi pystyä ihminen niin kertomaan ja vastaamaan tätä ja tätä. Mutta mä sanoisin, ehkä mä otan sen sillä tavalla, että mä perehdyn asioihin. Mä en niin kuin anna olla sen niin, että jos on joku kokous, niin että sinne menee istumaan ja juomaan kahvia ja sitten kenties katsomaan vähän, mitä noi muut puhuu. Mä otan selvää niistä asioista ja teen muistiinpanoja ja sitten myöskin tuon ne näkökannat sillä kokouksissa esille. Ja mä oon aktivoitunut myöskin nyt, että mä oon aika paljon kirjoitellut tämmöisiä poliittisia tätä mieltä palstalle juttuja tuonne Salon seudun Sanomiin. Nyt muutamia julkaistu tässä viimeisen 4 kuukauden aikana 3 kappaletta. Se on ehkä se, että ottaa asioista selvää ja osallistuu ja vaikuttaa, eikä vaan ole siellä niin sanotusti joukon jatkona, jota mä pidän. En tiedä, minkä takia jotkut istuu hiljaa kokouksissa ja onko ne ryhmäkokouksissa päättänyt jotakin, että toi ja toi puhuu vai mistä sinun kysymys, että Mutta mä mielestäni haluan niin kuin osallistua ja sitten välillä kyseenalaistaakin, että miksi näin pitäisi tehdä, miksi ei tehdä jotenkin paremmin. Okei. Tämä on hieno story. Kyllä. Mites, onkos jotain vielä? Mä voisin sulta kysyä vielä, kun sä oot nuori kaveri, niin tässä loppuvaiheeseen nyt, niin tässä on nyt parikymmentä minuuttia kohta turistu, niin politiikka sinällään, niin sehän on semmoinen vähän niin kuin huono sana ja moni nostaa, niin kuin monella nousee karvat pystyyn, että politiikka, nehän ajaa vaan omia etujaan siellä, että mitä ne on, mutta mitä tuommoinen nuori, mä en siis itsekään osaa selittää tätä niin kuin kellekään kunnolla, mutta mitä sä näet, että mitä se politiikka sun mielestä on ja millä tavalla se nuoren näkökulmasta, mitä se saa miettimään ja mitä sun tuttavat ja kaverit ja muut sanoo, että ai sä oot lähdössä politiikkaa? No siis tuohon jälkimmäiseen pystyn heti vastaamaan helposti, että ihan hyvin on otettu, niin kuin kaverit on antanut hyvää palautetta asiaan, kun on niin kuin kertonut, että en mä niin kuin salaile asioita silleen mitenkään, että jos joku kysyy, niin sitten mä sanon, ja välillä ei tarvitse kysyä, että mä sanon, ja on tuolla mun Facebookissa ne poliittiset sivut jo tehtynä, niin eiköhän sen kaikki tiedä, ja he on niin kuin ehkä jopa silleen puoliksi vähän tottunut näkemään mua aina jossain uusissa asioissa, ja hyppään aika paljon uusiin juttuihin mukaan, ja hyvää palautetta on tullut kyllä, ja se, mitä politiikka merkitsee mulle, niin kuin sanoin tosiaan, niin tässä on niin uusi osa-alue, ja mä niin kuin odotan ehkä innolla sitä, että mitä mä tuun oppimaan. Että niin kuin, jos mä käännän sen kysymyksen sillatti, niin mä tosiaan haluan oppia tästä paljon, haluan saada kokemusta,
ehkä vielä lisää puheenlahjoja, ja musta tuntuu, että tämä on just nimenomaan semmoinen, mikä auttaa mua siinä, mutta mäkin on pienestä pitäen, mä muistan, että mä oon kattonut joitain tommosia, niin kuin, oli sitten niin kuin jotain presidenttivaaleja Suomessa tai Jenkeissä tai ihan mitä vaan, niin ne on silleen kiinnostanut mua tosi paljon, ne kaikki niin sanotut väittelyt, kun yrittävät niin kuin periaatteessa myydä sitä omaa puoluettaan tai presidentti väittelyt tai tämmöitä näin, niin se on jotenkin kiinnostavaa ollut aina mun mielestä, kun siinä, just niin kuin siinä käydään semmoista sanallista väittelyä ja toinen yrittää niin kuin vetää paremmin kuin se toinen. Ja en mä tiedä, kyllä, ja totta kai sitten niin on mullakin silleen niin kuin mielipiteitä, poliittisia mielipiteitä tiettyihin asioihin, että et miksi tämä ei ole tälleen tai miten voisi olla toi paremmin. Vaikea kysymys ja ehkä tuli vähän sekalainen vastaus, mutta sanotaanko näin, että mä luulen, että mä pystyn vastaamaan ehkä jopa tuohon paremmin, kun aikaa tässä on kulunut ja olen saanut vielä enemmän kokemusta näistä asioista. Ja se on tosi kevyt starttihyppä heti kunnallisvaaleihin tässä tälleen tyhjältä. Toisaalta tosiaan, niin kuin mainitsit tuossa noin, niin meillä on, uskoisin, että meillä on ihan samalla tavalla niin kuin silloin 4 vuotta sitten, niin meillä on meillä on myöskin ensi syksynä sitten, kun alkaa näin kuviot niin kuin selvitä, niin meillä on sitten kokoomuksen sisäinen tämmöinen mentorointijuttu, jossa joku sellainen, joka on ollut pitemmän aikaa mukana tai vaikka nyt edelliseen vaalikauden, niin kertoo näistä jutuista, kun siinä on sitä kokoustekniikkaa ja sitten, että mitä mikäkin vaikuttaa mihinkin. Ja kun niitä semmoisia instansseja on paljon, että kun mä kävin sitä mentorointia itse läpi, niin kyllähän siellä oli ihan kysymysmerkkinä, että mitä kaikkea siellä nyt on. Että ensimmäinen tilanne oli tietysti se, että selvitellään ne, että kyllä mä tiesin, että on kaupunginhallitus ja kaupunginvaltuusto, mutta lautakunnat olikin sitten täysin kysymysmerkki mulle. Mutta pikkuhiljaa sieltä opittiin niin. Joo, pikkuhiljaa. Miten nyt kun tosiaan ollaan monesti sanottu sitä, että alkaa kohta niin kuin kunnallisvaalit ja tällainen, niin mitkä odotukset sulla on niin kuin oman niin kuin ääniharavan suhteen, tai kun nyt eletään kuitenkin korona-aika, on vaikea lähteä mihinkään tuonne ihmismassoihin, ja täytyy aika paljon nyt täällä niin kuin etänä tätä hoitaa internetin välityksellä kaikkea, niin mitä sä luulet, että tuleeko se vaikuttaa sun omaan niin kuin johonkin ääniharavaan, vai tiedätkö sä, että se voi ehkä parantua, tai mitä odotuksia sulla? No sanotaanko näin, että mähän olin paljon toreilla ja Turulla, niin kuin tuossa alusta ajettiin jutella, niin jossain kauppakeskuksen tai kaupan oven vieressä, kun oltiin, niin se oli mun mielestä ihan turhaa, koska ei siitä tullut mitään, mulla ei ollut mitään sellaista niin sanottua jakotavaraa, ja nyt ei semmoista voisi tehdä, ei voi antaa mitään, se ilman muuta, niin kun kuukausi mennään taas eteenpäin suhteellisen suljetussa yhteiskunnassa nyt, niin ei varmaan tule semmoisia toditapauksia. Luulen, että mulle se vaikuttaa vaan positiivisesti, koska mä oon, vaikkakin mulla on ikää, niin mä oon tämmöinen ikuinen nörtti. Eli toisin sanoen, mulla on heti alusta lähtien ollut poliitikkosivut ja nettimarkkinointiakin tein jonkin verran. Ei sitä varmaan hirveitä rahasummia ollut, mutta tein sitä kuitenkin, niin mä tuun tekemään sitä vielä enemmän. Se, mikä mua harmittaa tietysti eniten, että mun ikäluokka, niin kuin plus miinus 10 vuotta, niin ei monikaan ei ole netissä, että aika harvat on netissä, niin se vaikuttaminen tulee olemaan aika vaikeaa. Ja mä kiersin 4 vuotta sitten ovilla, mutta nyt sitä ei pysty tekemään. Ei se ole mahdollista, että korkeintaan postilaatikkoon voi laittaa esitteitä, mutta siis mulla on semmoinen, siis totta kai mä toivon, että saisi sen semmoisen 150 ääntä. Mulla on tietysti hurjasti erilaisia tuttuja ympäri Saloa, työjuttujen, harrastusjuttujen. Mä oon opettanut monessa lajissa ihmisiä ja sitä kautta ne tunteet, mutta ehkä oon unohtanutkin osittain, mutta että jos mä saan sen 150, niin sillä pääsisi sisään. Jos mä sitten saan vaikka 80 tai 90 ääntä kaikkia, niin se ei ollenkaan tarkoita sitä, että mä olisin hävinnyt jotenkin. Niin mä itsekin kuvittelin silloin aikoinaan, kun mä äänestin ja joku ei, mun äänestämä ei päässytkään läpi, niin mulle sanoi yksi tennistuttu, että hei, että mä äänestin sua viime vaaleissa ja eihän se mitään vaikuttanut, että se läpi pääsi. Mä sanoin, että hetkinen, ei se nyt oikeasti niin mene.
Mähän olen vapaa-ajanlautakunnan varajäsen ja mä olen siellä useissa kokouksissa ollut ja vaikutan sitä kautta. Plus sitten vaikutan tuolla poliittisella Salon poliittisessa puskaradiossa ja Salofoorumilla ja monessa muussa paikassa. Kyllä mä uskon, että tästä tulee erilaiset vaalit. Että ne on sitä nimeä ja ne, jotka on saanut valtavasti ääniä jo aikaisemmin, niin ne saa niitä nytkin, oli ne sitten esillä tai ei. Joo, se on itse asiassa hauskaa, miten yksi kaveri taisi laittaa viestiä, hän tietää näistä kunnallisvaaleista jonkun verran, niin hän sanoi, että Perniöstä on ainakin 5 ehdokasta, mukaan lukien minä, ja olisiko 4, ja kaikki eri puolueista. Niin tässä on semmoinen hauska semmoinen sattu, että mä en edes oikeastaan muutamia tiesin tuossa noin, ja sitten kyllä sitä, tässä on just semmoinen, että kyllä sitä vähän lähtee itseäkin haastamaan. Kyllä siellä Perniöstä on ainakin yksi joka on ollut kauan niin on nytkin ehdolla mun mielestä, niin en usko, että on muuten nyt nimiä rupeaa mainitsemaan. Joo, ei. On niitä muutama ehkä meidänkin listalla. Kyllä, ja sitten tuossa on just se, että oli sanomassa, että nämäkin, ketä täältä nyt on, niin on niin sanottuja vanhoja konkareita, niin se just tällä lähtee ensikertalainen nuori kaveri, ketä ei oikein vielä osaa vastata juuta tai jaata joihinkin kysymyksiin, niin miten tulee pärjäämään, mutta katsotaan. Minkälaisen kampanjan sä ajattelit tehdä? Se on se, nettihän sullekin on se tärkeä juttu. Netti ja tämä on aika. Tämä on oikeasti semmoinen, mikä on vahva juttu tällä hetkellä, varsinkin tämmöisessä niin sanotussa kampanjointijutussa, niin tämä on tosi semmoinen vahva, että tässä pääsee se, että sä kirjoitat tekstiä, niin se ihminen lukee sen, niin se lukee sen omassa päässään silleen, miten haluaa, mutta tässä kun hän kuuntelee ja näkee meidät, niin tämä on melkein kuin olisi siellä ovelta ovelle. Kyllä, se on totta, joo. Ja nyt mä oikeastaan tähän loppusanoiksi, säkin voit vielä loppusanat sanoa tuohon, mutta toivotaan, että me saadaan tämmöinen sarja näistä aikaiseksi ja toivotaan, että ihmiset katsoo näitä. Ja tämän piti nyt olla 15-20 minuuttia, mutta niin pikkusen pitemmäksi, että tässä on ihan, mutta toisaalta niin tässä on semmoista hyvää keskustelua ja mä luulen, että me tehdään samanlainen systeemi niin ehkä viikon kahden ja tehdään tästä sellainen sarja. Eli pikkuhiljaa niin kuin vaalia lähestyessä, niin tehdään useampia kappaleita, näitä ehkä pikkusen lyhkäsempiä tietoiskuna omaisia. Mutta kiitoksia kaikille katsojille, jotka on tähän asti pystynyt ja jaksanut olla mukana kuuntelemassa, niin pysykää kuulolla ja tilatkaa kanavaa. Niin ja nimenomaan näitä ainakin tulee meidän Facebook-poliittisille sivuille, ainakin nämä tulee, sieltä löytyy. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Siitä